Paikassa ja palloriistohan siitä tamperelaisille lopulta tulee ja sitten on jo toisessa päässä menossa Lamotte Ulmer. Ja mitä sanoin tuossa Ulmerin alkuesittelyssä, että mies on esittänyt melko komeita donkkeja viime aikoina ja yleisö täällä meinaa jäädä seisomaan siitä huolimatta, että ensimmäinen pyritä. Ensin Lehto Ulmer. On myöskin pärjännyt mainiosti, ei tällä kertaa saa sisällä. Sitten on 3-1 pyrinnöllä. Ilmoille pallo. Damon Williams tarjoilee. Ja Carl Lindbom lyö sisään. Tamperelaisyleisöä hemmotellaan. Tänään kolmas donkki on jo nähty. Ja näin kauniisti Carl Lindbom lentää. Logins. Ja sitten Williams ryöstää Logginsilta pallon, arvokas palloryöstö. Ja Damon Williams käy donkkaamassa sitten illan seitsemännen donkin. Ja katsokaapa tätä. Ja myöskin Williamsin ilmettä tuon donkin jälkeen. Vaasurilla Williams lyö pallon alaspäin. Ja melkoista tunnetta on sitten Damon Williamsilla. Tämän onnistumisen myötä häntä rikotaan vielä päälle. Ja Williams vapari viivalle virhetekijänä.